Me ollaan täällä voittajan ja tuoreen face to face mestarin kanssa. Max Hynninen, kerro miten matsi meni omasta mielestä ja millainen fiilis on tällä hetkellä? Veli, musta matsi meni hyvin. Mä jännitin turhaan paljon, koska mä en oo ikinä ennen treenannut nyrkkeilyä ja mä olen valmistautunut mun vaimon kanssa kahdestaan. Jesse on ostanut kaikki valmentajat, kaikki. Niin tiiätsä, mä pelkäsin vähän sen takia, koska se ei oo käyttänyt paljon rahaa ja mä näin se lyö oikeesti kovaa, tiiätsä. Mut mä huomasin oikeesti, että mä en tiedä miten mun vaimo on treenannut munkaan näin hyvin, että musta on tullut näin hyvä. Mä en oo ennen ikinä osannut nyrkkeillä, kaikki kunnia herralle. Kerro vähän Max vielä tarkemmin tosta, kun sanoit, että olet valmistautunut vaimon kanssa. Ja on itsekin huomannut, kun treenataan samoilla saleilla, että en ole nähnyt sua siellä. Mitä sä oot valmistautunut tähän tarkasti? Veli, mulla on ollut 2 vuoden tauko kaikista ottelemisesta, koska mulla on ollut jotain sairauksia ja mä en oo pystynyt treenaamaan melkein yhtään. Mut nyt mulle opetti Tuukka Reppo yksi tekniikka, miten voi treenaa vaikka yksin. Ja mä valmistaudun yksin mun vaimolle. Mä opetin mun vaimolle kaikki jutut, mitä tarvii nyrkkeilyä. Mä katsoin Ryan Garcia, Floyd Mayweather, miten ne otteli. Ja mä otin siitä tosi paljon, mutta te näitte alussa mä olin aika paljon ohi, koska mä en oo tuntenut ennen tätä, miltä tuntuu otella nyrkkeilyssä. Mutta keho oli niin iso, tiiätsä. Se antoi mulle tosi paljon itsevarmuutta, koska mä oon pitkä, mä tykkään liikkua. Ja vaikka Jesse oli isompi, tiiätsä, mä pystyin, tiiätsä, taistella häntä vastaan tosi hyvin ja lyödä vastaan hyvin. Mä oon tosi ylpeä tästä mun suorituksesta, vaikka aluksi mä jännitin ja löin turhaa ohi. Ja niin kun Jesse tuli hyvin päin, mä tunsin sen lyönnit oli kovin, mutta mä olin vaan taitavempi, vaikka mä en ollut yhtä vahva. Eli ymmärsikö mä oikein, että sä et sparannut ollenkaan tähän matsiin? Mä oon sparrannut, mutta mä oon vaan mennyt kesken treeneen, vaikka painitreeni sanoi jollekin vaan tuu sparraa. Mä en edes oo tiennyt kuka se on. Mä oon vaan mun vaimo on ottanut video ja mä oon ite opiskellut videossa mun virheet ja mitä mun pitäisi tehdä paremmin. Ja nyt yksin treenasin tähän matsiin ja mä en edes ehtinyt valmistautua, kun tää matsi alkoi, koska mä valmistaudun painikisoihin ja mä voitin ne kaikki painikisat. Ja nytten 4 kuukautta mä valmistaudun tähän 3-4 kuukautta mun vaimon kanssa kahdestaan ja musta tuli näin hyvä, kunnia herralle. No tulos oli hyvä, niin turha sitä on muuttaa. Kerro meille Max, miltä tuntuu otella näin hienossa tapahtumassa, näin ison yleisön edessä? Tää tuntuu tosi siistiä, mua vähän jännitti tää yleisö. Täällä oli mun äiti paikalla, mun rakas äiti, mun isä katsoi striimiä, mun vaimo äiti, kaikki oli täällä. Se jännitti niin paljon, tiiätsä se, mutta tiiätsä mä vaan rukoilin ja mä sain rukouksesta voimaa ja mä lauloin Jumalalle musiikkia. Mä tunsin, ne rauhoitti mua niin paljon ja mun jännitys jaloista lähti, mun puolesta rukoili niin paljon ihmisiä ja se otti kaikki jännityksen pois. Matsin jälkeen sä kaalautasit Kledoksen saman tien. Kerro vähän lisää siitä. No Kledoksen kanssa me hengattiin vähän niin kuin joskus oli samoissa porukoissa ja kaikki on sanonut silloin mustavyö taekwondossa on hullu ja se on mun painoinen ja mä ajattelin, että yleisö haluaa, että mä ottelen jotain vielä suositumpaa vastaan kuin Jesse, niin Kledos oli ainoa, ketä on niinku tähän hyvä. Se on hyvä nyrkkeilee varmaan ja sekin varmaan haluaa valmistautua tähän matsiin ja mä oon nyt menossa Taimaaseen valmistautua Kledosta varten ja sen takia mä haluan, että kaikki menee seuraamaan mun IG Max Machine MMA, koska mä aion kuvaa blogia sieltä ja mä aion laittaa tämän matsin myös IGC. Me otetaan innolla tämän matsin toteutumista. Max, onko sun viimeisiä terveisiä ystäville, perheelle, faneille, jotka oli kattoo tätä striimin kautta ja paikan päällä? Mä rakastan mun vaimo niin paljon, Jumala antoi sen mulle, mä en voi kuvitella ikinä parempaa, se on niin täydellinen, se on niin iso ihme. Mä rakastan mun isä ja äitiä niin paljon, ne on ollut munkaan, vaikka ne ei luottanut mulle 100%, mulla on ollut niin paljon vaikeuksia. Ne ei halunnut, että mä menen ottelemaan, mutta Jumala oli aina munkaan. Mä haluan lähettää kaikille terveisiä, jotka kannusti mua niiden heittereiden joukossa, koska oli niin paljon heittereitä, mutta sit oli pari, jotka lähetti mulle viestejä. Nyt mä uskon, kaikki kääntyi mun puolelle, koska jengi näki, kuka on Max Machine! Naiset ja herrat, tuore face to face mestari Max Machine! Kiitos Max ja onneksi olkoon!